Mä voin ottaa sen boksin tohon. Pihu tulee ylös. Nyt. Jäi. Jäi! Mä tapoin, että sä menit. Nolla raksaa. Jäi. 200. En mä jaksaa. Kuten näette, Fortnitein on tullut uusi Venom ja Carnagen myyttinen, ja tässä videossa mä tuun näyttämään teille, miten tätä on kaikista paras käyttää, kuinka OP:ta oikein on, ja mitä muuta tää pystyy tekemään, kun vaan glidaamaan ja tekemään näihin vihollisia, ottamaan niitä kiinni. Ihan hullu myyttinen. Kattokaa ihmeessä tää vatsi tonne aivan loppuun asti. Mutta mä tuun vieläkin antamaan näitä Season 8 Battle Passeja tän koodi KarkeeFPS:n koodin itemshoppiin laittaneille tyypeille, eli jos haluat myös mahdollista saada ilmaista Battle Passeja tai muuta vaan jotain kiffiä Fortniteissa, pistä koodi KarkeeFPS tänne Fortniteen shoppiin näkyen, kun jengistä koodia sitten pistää, ja arvostaisin todella paljon, jos sen koodi sinne kävi sitä pistämässä. Mutta ei siinä, eikö mennä teidän videon pariin ja katsotaan, että kuinka OP tää oikein on ja miten tätä oikein pitäisi käyttää. Mikä tää on? Mikä? Sä löysit sen, Asla! Sä löysit uuden salaisen myyttisen, mä tuun hakemaan. Eli Fortnite on just tullut uudet myyttiset, Venomin ja Carnagen myyttiset. Eli käytännössä, jos teillä on tää, niin te pystytte ensinnäkin juoksemaan nopeammin ja te pystytte glidaamaan. Niin kuin, kuinka poppi niin kuin tämmönen juttu oikein? Pistäkää ennen se testiin. Tää voi olla mitään aika hyvä rotateemiseen. Ja nää näkyy nimenomaan tuossa mapissa silloin, kun ne spavnaa. Niin kuin, tuolla just tää näkyy toi Venomin vastaavanlainen. Pistää se testiin. Kuinka hyvä tää oikein on? Tää... hakemassa toi toinenkin. No käydään ihmeessä. Luonnollisesti. Meikä lähtee vähän myymentillä. Itse asiassa mulla on pädi. Joo. Käytä vaan se pädi. Missä se on? Naps. Jaa tuolla. Mennään vaan. Markkerin. Juu. Jaa vihu vai? Legis pasi. Oi! Okei, näiltä saa tuotteet nytte. Ei. Ampukaa siihen auton. Noi pahuus. Hei pädi. Mulla on kunnon glideri täällä. Tässä glideri tuli glidaa nopeampaa mitä normaali. Voitetaanko me kisaa, että kumpi meistä menee? Voinko mulla olla molemmat? Okei, mulla ei voi olla molempia. Venää, mutta otetaan kisaa, kummalla glidaa nopeampaa. Onks sullakin niinku toi nopeus speedhacki? Koitetaan josta vierekkäin. Koitetaan josta mun vieressä. Mennäänkö me yhtä nopeasti? Vihu koitti pudottaa. Eiku jää, se oli noppamiehessä. No sit me glidataan kanssa samalla. Okei, nyt voitetaan vähän niinku eksoottisemmalla. Mä otan tää uudella autolla. Hei noppa, tuppa takasi. Hei, me glidataan se tonne autoon. Me glidataan autokyytiin. Se on liian nopee. Takana tulee. Ei hel... 81. Kräkki. Oi vitsi, mä avasin glider vähän, koska mä kräkkäsin täältä kanssa yhden. 60 kräkki. Mä vedin just sen tällä Venomilla. Jäi. Ja mun spillataan sekin. Oi. Mä otin sen alas tähän näin. Ykkönen. Vietetään, saattaa olla poppi oikein. Joo, kaveri vetää mua vai? Ja pikille. Naps. On se helppoa. Tää saattaa olla OP. Vena, pistää testiä tosta noin. Kato, pistää tähän ihan sika monta, niin tämmöstä, pistää vielä prikistä, niinku seinää tähän näin. Ja katsotaan, että meneekö tää näitten kaikkien läpi. Itse asiassa tää vois vielä pistää niinku tommoseen rampiinkin vaikka. Okei, Asla siellä toisella puolella, tuleeko nää näitten kaikista jutuista läpi? Tai kuinka pitkälle tää menee? Okei, mä täräytän. Menee kai. Okei. Paljon tää teki tota lämää, kun sä hittasit vihua. Joku 50. Ja 60. Tää teki 60 tää. Mä testaan tätä. No. No joo joo, noppa. Ota mut vaan niin ylös sieltä. Okei. Koitaks sä noppa pudottaa mua falling damage? Ei vissi onnistukaan. No haulle vaan. Noppa menee karkuun. No, me tullaan perässä glidilla. Siis tää on ihan kiva, että ei pysty oikeesti vetämään tota falling damage. Se, että jos nää on jossain turnauksissa ja sulla on joku legit... Tää on vähän niinku ois kärpäset päässä, kun te juoksitte niin paljon nopeampaa. Tää on niinku melkein pepperi-efekti. Mietikö joku full tarppää, niin sä voit vaan vetää sen sieltä kaikkien läpi. Vissiin. Ei tiedä, mikä se iski. Tää. Siis koittakaapa vihut vaan boksata. Voitko ottaa markerin pois? Dinkki. Joo. Body. Siis mulla ei oo mitään settejä. Kräkki yks. 50 tois, 75 tois. Okei, nää kaverit on ihan pehmosella tuolla. Fightii se eka, fightii ekana. 50 haittii pinkkiä. Mennäänks mä, no mennään tänne. Joo. Voin droppaa koko paskaa alas. Legitis, joo. Noi, yhdellä. Yhdellä kiinni, no niin, nice. Naps! Nauttihan siitä. Naps! Ois, jos vihulla olisi ollut nää, niin eipä olisi kipannutkaan. Naps, vaan pumppi! Okei, poppaatteks te vissiin sitten? No mä tuun yhdellä tämmösellä sinne ineen kanssa. Siinä on lege leveri, kait.
seuraava, mä en enää hakea sitä tässä. Joku koitti pudottaa mua, unlucky. Tossani on vihollista. Kräkkäsin se! Kans. Tässä on pädi, tässä on pädi, voidaan käyttää se. Mä en tarvi pädiä, pädi on röhnöillä. 25 sitä, 50 sitä, mennään vaan. Sä näytät jolta Batmanilta, kun sä meet. Jaa, tässä on minigunin kaveri vai? Hypätään tän niskaa tästä, kuka on mun vieressä vielä. Kaveri luulee. O, 60! Tää on ihan ykkösenä tää muksu. Vaitti! Jäi! Mä vedin sen tällä Venomilla. Okei. Okay. Hyi, että toi vihua! Siis tää on niin OP-areena. Siis jos te luulitte, että Railgun on OP, niin pistäkääpä tää testi ihan omaksilloksi. Tää kanssa cooldown on niin nopea. Siis tää on naurettava. Tää saattaa niinku vähän olla areenan pilaaja. Ei mulla muuta. Täällä näin, keskivapissa. Nää vetää Shadowilla toinen ja toinen juoksee perässä. Hyppää resilmaa, peräsilmaa. 30. 60 kräkki. Nice, nice. Joo, joo, mennään tällä Venomilla ineen. Vihu ei edes tajuu, mitä se hittää justiinsa. Pistissä vissiin. Se riiputtas. Aha! Ai, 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 ai. Kräkki. Jäi! Tää on niin OP. Yks menee täällä sisällä. Joo, mä hiilaan. 60 vaitti. Nice, nice. Jäi. Nice! Kuinka mentaalitesti tää on vihuille? No OP! Mä vedän ihan lähelle ja ammun niitä spasilla. Tää, mun tappu on vielä täällä pinuumatta vissiin. Joo, mä sain sen. Mä nappa. Joo, mä otan ravina. Nää saa nää Venomin ja Karnaken myyttiset tänne randomilla joka peli. Ne näkyy minimapiset, mihin ne spavnaa aina. Mun inventori on ihan kivan näköinen, jos ollaan rehellisiä. Veitsä se se? Okei. Okay. Mä vein sen tapaa sen vähän sitä varmaan puoli tuntia sen kanssa. No. Vien sen tapaa. Mitä tapahtui? Lipsa iksää noppamies. Mä hyppään tahan tähän. Mut ollaan viedy legespasi. Kaikki. Suututtaisa se? Okei, mennään sakemaan nää viholliset. Mennään vähän movementilla boksiin. Hei, tossa. Mikä? Tossa on joku. Okei. Joo, joo, mennään. Mä lähden tähän puun päälle. Ne niinku ei vissi odota tätä. Jaa, tässä on ihan lähellä. Ah, niillä on kaikilla minikaneet varmaan. Joo, on. Kaveri luuli. Ha! Mä just kräkkäsin ja vedin sen tänne. Nice. Täälläkin on myyttistä. Herran jumala, näitä myyttisiä on paljon. Kattokaa mun inventori, tää on areenaa. Mitä mä katon? Missä vihut on? Siinä alla. Mun alla ja tossa noin. Tulee sun luokse. 60. Kräkki, whitey, jäi. Finish on. Viimein, tää on enää yksi jälleen. Oi! Mennään, mä otan tällä Venomia rikoiselle. Ai pahus, meni ohi. Mulla ei oo tota juttua enää. Siis kattokaa mun inventoria, tää on areenaa. Miten tää on 60. Mahdollista? 30, se on ihan just kräkki. Ja tälläkin on myyttistä lisää. Kräkkäsin se. Napsi ja nautti ihan siitä. Siis toi on niin OP oikeesti. Ja toi, että siis kannattaa käydä testaamassa tota. Toi on legitisti ihan hullu. Siis mulla oli lopussa 4 myyttistä legespasi. Mitä mä pelaan? Pelaanko mä tää solid myyttistä pelimuotoa? Jos te on pistänyt tykkää, sit pistäkää ihmeesti lukakanavasta uusia. Kiitos katoitte. Pistäkää koodia sopikumenta Fortnitea. Aivan niinku hullu juttu oikein. Mitä? Joo, hyvä. Toivottavasti toi poistaa areenasta, koska toi on OP.